Morgenstern. Amman oli ennen Bisons Openin kilpailua jo 27,3 pistettä perässä. Ensimmäisellä kierroksella täällä Bissenissä ero Morgensterniin venähti yli 30 pisteeseen. Ammaninkin pitäisi tehdä ihmeitä ja aivan loistava hyppy! Pitäisi tehdä ihmeitä, täällä huudetaan kopissa ja Ammanhan niitä tekee meidän edessämme. Katsokaa tätä, 140 hyppyä, 140 metriä. Menee pikkuisen sekaisin, mutta tämähän on ihan mieletön hyppy, kaksilla vaan alempaa. Loistava suoritus, katsotaan tässä, tää on ehdottomasti paras hyppy, mikä Simon Ammanilta on nähty tästä mäestä. Todella eleetön, pitkällä matkalla tehty ponnistusliike, hyppy. Tai tuo siirtyminen tuosta ponnistusvaiheesta lentoasentoon käy hirvittävän helposti ja kaikki vauhti säilyy tänne ja Simonin vahvuus on juuri tässä. Hän ei ole fyysisesti niin vahva kaveri, että tuo lentorata jää aika matalaksi näissä pitkissäkin hypyissä ja vaikka hypätään tuonne mäen HS-pisteelle 140 metrin, hän pystyy tekemään sinne kauniin alastulon ja ottaa tässä vaiheessa kilpailun kärkipaikan, ottaa totta kai kärkipaikan myöskin Mäkiviikon yhteydessä.